Olette nyt ajaneet OFAn ketjuilla uudella mallilla niin noin vuoden. Paljonko on tullut tunteja tällä hetkellä tällä uudella mallilla? Noin 30%. Minkälaisia kokemuksia on tullut vuoden aikana? Hyvät kokemukset. Paremmat kuin aikaisemmin olleista ketjuista. Minkälaista, mitä hyvää on löytynyt tässä nyt ammattimiehen silmin? Yrittäjän kannalta hyvä, että kuluneisuus on ollut paljon huomattavasti pienempää. Kestokyky todennäköisesti kasvaa merkittävästi. Mitäs sitten pito-ominaisuudet? Ja... Ne ei ole huonontunut, päinvastoin parantunut. Mitä sitten renkaan suojasivulla, niin onko se ollut? No se on vähintään yhtä hyvää. Sivulla on se ollut erittäin hyvä. Mitä sitten huoltoketjun lyhentäminen ja huolto, onko se... Se on vähentynyt selvästi. Mitä huoltoväli on pidentynyt? Kyllä, huolto. Joka on niin kuin, minun mielestä yrittäjälle, joka itse tekee paljon ketjun lyhennyksiä, niin erittäin merkittävä asia. Miten te ajatte ketjuilla ympäri vuoden? Ja... Pääsääntöisesti näissä kuormareaktoreissa on yhdessä tai kahdessa parissa ympäri vuoden. Sitten on takapäässä telat. Miten se vaikuttaa ketju edessä? Niin onko se ohjattavuutta, pitoa vai mitä sillä haetaan? Sekä pitoa että ohjattavuutta. Hyvä, kiitos.